Moikka! Tällä kertaa me kokeillaan jotain vähän erilaista, nimittäin me kokeillaan tällä kertaa tehdä interaktiivinen temppu, eli temppu, jossa juuri sinä saat olla mukana. Aikoinaan me julkaisin tälle kanavalle videon, jossa katsoja, eli sinä, saat ajatella jotain tubettajaa, ja minä tiesin täsmälleen, mitä tubettaja katsoja ajatteli. Ja se video on saanut tämän päivän mennessä tosi paljon katsojia, tykkäyksiä ja kommentteja, ja siitä kiitos paljon jokaiselle teistä. Ja jos et ole nähnyt sitä videota vielä, niin käy toki tsekkaamassa se klikkaamalla jostain täältä näin, pääset katsomaan se video. Tällä kertaa me kokeillaan jotain vähän samantyyppistä, mutta me ei käytetä tässä tubettajia, vaan me käytetään emojeita. Hetkinen, taivuttaako sana emoji noin monikossa? Mut kumminkin me käytetään tässä tempussa emojeita. Kuten varmaan tiedätte, emojeita on olemassa tosi paljon erilaisia. On esimerkiksi sellaisia hymiöemojeita niin sanotusti, missä on kuin kasvo. Sitten on erilaisia symboleja, sitten on olemassa maiden lippuja. Ja vaikka mitä muuta, niitä on paljon erilaisia. Jokainen teistä on varmasti joskus niitä käyttänyt. Ja tehdään niin, että tälle näytölle ilmestyy kohta 6 kappaletta hymiöemojeita. Ja minä haluan, että sinä ajattelet yhtä niistä emojeista. Ja tehdään niin, että ne tulee näytölle NYT. Näin, kun näkyy, tässä on 6 kappaletta erilaisia hymiöemojeita. Ja sinulla on 3 sekuntia aikaa ajatella yhtä näistä emojeista. Oletko valmis? Okei, 1, 2, 3. Onko joku mielessä? Okei, hyvä. Ajattele sitä oikein tiukasti, äläkä tuu unohtamaan sitä missään vaiheessa. Katso tätä videota. Jotta tämä olisi vähän vaikeampaa, niin tehdään niin, että tälle ruudulle ilmestyy kohta 6 erilaista symboliemojia. NYT. Okei, eli meillä on yhteensä tässä ruudulla nyt 12 erilaista emojia. 6 hymiöemojia, joista sinä ajattelet yhtä. Ja 6 symboliemojia hämäykseksi, jotta tämä olisi minulle vähän vaikeampaa. Jotta tämä olisi vielä minulle vähän vaikeampaa, niin tehdään niin, että nämä kaikki menee sekaisin. NYT nyt. Kun näkyy, meillä on tällä hetkellä emoi ihan täysin sekaisin ja me ei voi mitenkään tietää, mitä sinä niistä ajattelet. Seuraavaksi minä haluan, että sinä laitat sormen sen emojin päälle, mitä sinä ajattelet. Eli laita sormi sen emojin päälle. Voit toki tehdä tänne ihan päässä, jos haluat, että minulla on vielä vaikeammaksi. Mutta saat itse päättää. Okei, onko sormi sen emojin päällä, mitä ajattelet? Hyvä. Ja nyt kuuntele seuraavaksi ohjeet tosi tarkkaan ja noudata niitä. Aloitetaan temppu. Okei, seuraavaksi me haluan, että sinä liikut joko vasemmalle tai oikealle lähimmän symboliemojin kohdalle. Ja tee se nyt. Näin, eli sinun sormen pitäisi nyt olla jonkun symboliemojin kohdalla. Hyvä. Loistavaa. Ja seuraavaksi me haluan, että sinä liikut ylös tai alas lähimmän hymiöemojin kohdalle. Ja tee se nyt. Okei, eli sinun sormi on nyt jonkun hymiöemojin kohdalla. Hyvä. Seuraavaksi me haluan, että sinä liikut vinottain lähimmän symboliemojin kohdalle. Eli vinottain lähimmän symboliemojin kohdalle. Ja tee se nyt. Okei, eli tällä hetkellä se sormi on jonkun symboliemojin päällä. Ja nyt tulee vikasiirto. Kuuntele tarkkaan, nimittäin liiku vasemmalle tai oikealle lähimmän hymiöemojin kohdalle. Ehkä vasemmalle tai oikealle lähimmän hymiöemojin kohdalle. Ja tee se nyt. Näin. Eli tällä hetkellä sun sormi on jonkun hymiöemojin kohdalla. Ajattele tätä hymiöemojia, jonka päällä sun sormi tällä hetkellä on erittäin tiukasti. Tää on se lopullinen valinta. Ja mikä tässä on hauskaa, niin mie, etkä edes sinä tiennyt, että tulet valitsemaan just tämän hymiöemojin ennen kuin aloitettiin tämä temppu. Elikkä aluksi siis valitsit jonkun randomisti, ja sen jälkeen me vielä sekoittiin
sinunkin valintaa ja tehtiin sattumanvaraisia liikkeitä, jonka seurauksena me päädyttiin just tähän emojiin, jonka sormi tällä hetkellä osoittaa. Eli ajattele tätä, nämä kaikki lähtee ruudulta pois nyt. Näin. Eli ajattele sitä. Ajattele sitä oikein tiukasti. Okei, ajattele sitä. Ajattele oikein tiukasti. Okei, hetki, niin me rupeaa saamaan. Nyt se ajattelet jotain ihan muuta. Okei, kokeillaan uudestaan. Ajattele sitä. Okei, mä oon aika varma, että se oli mun lemppari emoji. Elikkä pykä. Jep, eli sellaista. Jos tämä temppu ei onnistunut siulla, niin voi olla, että me ei saatu oikein aikaan hyvää yhteyttä. Tai sitten käy katsoa tämä video alusta loppuun uudestaan ja kuuntele ohjeet erityisen tarkkaan, niin jospa se sitten onnistuisi. Mutta jos tämä temppu onnistui siulla, niin laittaa ne toki alas kommentteihin, että temppu onnistui. Ja video vaikkapa kavereille ja niin edelleen. Mut hei, käy katsoa edellinen video jostain täältä klikkaamalla sieltä. Käy tsekkaan mun somet tuota alhaalta. Ja eipä tässä muuta. Nähdään seuraavan videon merkeissä. Sös, moikka!